Tervehdys täältä jostakin Uudenmaan erityiskorona-alueelta. Hiljaista on, mutta vielä henki pihisee. Kaikki eivät ole ehkä huomanneet, että Uusimaa pannaan kiinni kahteen suuntaan. Siis niin, että Uudeltamaalta ei pääse ilman syytä pois, mutta myöskään Uudellemaalle ei ilman hyvää syytä pääse muualta Suomesta. Entä jos tämä ei riitä? Entä jos Uusimaa haluaakin olla Uusimaa? Siis erota Suomesta. Kävisikö kompromissina esimerkiksi se, että Uusimaa saisi väliaikaisesti käyttää itsestään nimeä Varsinais-Suomi? No, poliisi kertoo, että se aikoo valvoa tiukasti Uudenmaan rajoja, eikä kuuntele pitkiä selityksiä. Voi voi, saattaa tulla siinä tiesululla hiukan hankaluuksia ainakin ministeri Kiurulle. Pääministeri Sanna Marin myöntää, että ainakin alkuvaiheessa ohjeistus Helsinki-Vantaan lentokentällä epäonnistui, mutta nyt hei käsi sydämelle. Tunteeko joku yhdenkään ihmisen, joka ei ihan aikuisten oikeasti tiennyt, miten lentokentällä pitäisi menetellä ja sen jälkeen, kun palaa Suomeen? Itse en tunne. No, nythän tämäkin ongelma ratkeaa, jos HUSin toimitusjohtajan Juha Tuomisen ehdotus toteutetaan, eli kaikki ulkomailta palaavat pannaan 8 viikoksi karanteeniin lentokenttähotelliin. Tarkkaavainen katsoja on huomannut, että kaikki ideat, mitkä on heitetty ilmaan, niillä on ollut tapana 2-3 päivän päästä toteutua. Tuntuivatpa ne aluksi sitten kuinka hulluilta tahansa. Ehkä tämäkin siis. Mutta mielenkiintoinen maaottelu tässä on syntymässä Suomen ja Ruotsin välille, kun Ruotsissa pelataan vielä jalkapalloa ja järjestetään raveja ja joku siellä iloitsee, että koronan takia saatiin terassikausikin alkuun vähän tavanomaista aikaisemmin, niin ei voi sanoa muuta kuin, että huh, aika näyttää, kumpi voittaa. Hoidetaan nyt tämä ensin ja etsitään sitten syyllisiä jommasta kummasta maasta, jos tarvis on. 3 perinteisen suurimman puolueen eli kokoomuksen, keskustan ja SDP:n puoluekokoukset siirtyvät ainakin syksyyn. Ja se tarkoittaa sitä, että Katri Kulmunia ja Petteri Orpoa ei haasteta kesäkuussa. Ja että Antti Rinne jatkaa sosiaalidemokraattisen puolueen johdossa ainakin syyskuuhun saakka. Mikä on varmaan ihan hyvä, koska pääministerillä on varmaan juuri nyt muutakin tekemistä kuin ryhtyä johtamaan SDP:tä, voisin kuvitella. Mutta jotkut asiat eivät siirry, tai siis siirtyvät, koska kelloja siirretään kaikesta huolimatta viikonloppuna tunnilla. No, Korkki TV ehdottaa, että siirrettäisiin saman tien 1,5 vuodella eteenpäin. Meidän kaikkien kannalta ihan hyvä juttu. Netissä neuvottiin, että kauppaa voi ihan turvallisesti mennä, kunhan laittaa kasvosuojuksen ja käsineet. No, se oli kyllä ihan nettihuijaus. Nimittäin kaikilla muilla siellä kaupassa oli vaatteet päällä. Pysykää turvassa.